Sano. Niin se on ampurulaa, terve. Smörgås! Moro. Jes, tää oli niin legendaarinen, otetaanko uudestaan vielä? Joo, kerta kello päälle. Ampurulaa, terve. Smörgås! Moro. Jes, oltiin pizzalla. Mikäs tää pizzapaikka oli? Tätä täytyy ihan hehkuttaa. Ismet. Ollaan tää Perttilässä. Wow. Tultiin moikkaa jätkää tänne. Kyllä. Petriä tänne näin. Niin. Ei tässä oikein muuta. Mitäs sun touhut on nyt ollut? No, mitäs, mulla on pelkkää duuni oikeestaan ja... Sulla oli loma. Mitäs loma meni? Loma meni silleen makoillessa ja striimejä katellessa, että... Silleen niinku loma pitäis mennä. Sitten? Mä kattelin ulkomaalaisia lirikkiä ja tota Sevadusta. Okay. Tällä kertaa mentiin ulkomaalaislinjalla. Alright. No, oli ihan makeita varmaan. On kyllä. Alright. Yes. Hei, mulla oli yksi kysymys sulle. Mitä mieltä sä, oot sä narsisti? Kyllä mä oon vähän narsisti. Meinaat? En. Varmaan niinku, eks muijat sanoo, että mä oon narsisti, mutta omasta mielestä en oo. Okei, joo. Mun mielestä sä et oo, koska sä oot aika... Sä oot kyllä niin... Sä pelastit mun päivän! Sä oot niin vaatimaton. Kiitos. Yes. Mut sua nähdään Gloriassa. Todellakin. Kaikki sinne. Moi! Yeah. Ja sitten puhutaan peleistä. Muun muassa. Siellä on pelipaneeli tulossa. Hienoa. Nähdään. Moi. No niin, se on Ampurulaa, terve. Moikkelis, moi. Ja terve. Tauosiks mä sanoin vain, jos moikkelis.